Tervetuloa tämän uuden videon pariin. Mä tällainen uusi nokkomaku. Nokko on Golden Soil EXOTE Raspberry Berry. Tämmönen uutuus. Tätä mä en ikinä maistanut ennen. Tää on uutuus tullut kaupoihin vasta. Näitä nyt maitellaan. Noin. Nyt tätä tehtiin. Nyt vedetään hyvälle. Ja tää on 5/5. Suosittelen ostaa tätä. Tätä saapi Kaisan Rantakylän K-Marketista. Tätä uutta nokkaa. Ja tää on törkeä hyvää. Suosittelen kaikille ostaa tätä.